Sotalla. Mitä vittu sun siellä puolen tänne? On sieltä tulee juna. Mä tuun kyyti. Tai menen sen kyyti. Oi satana. Ota vaikka sitä pyttipannua. Täällä on tää kurmaaja. Se on Rosatanin pikkusisko. Lahda. Rosatanin kenen? Pikkusisko. Onko Rosata... oikeesti se pikkusisko? En minä vittu tiedä varmaan. En yhtä ihmettelis. Se on lahana. Niin. Tuut sille opessorille. Joo, tuus. Hei, siellä on juna! Niu. Teiltä vörtet on coming. Mäkin haluan opera. Klutsch. Nyt et vittu tänne mulle. Pekka, mulla on nyt huonoja uutisia sulle. Anteeksi, mutta sä nyt joudut ottaa lopputilin. Ehkä pitäisi joutua eläkkeelle. Voi vittu, Pekka! Pekka nelaa jo. Riku, tuntuu tyhmä. Kiitos. No hyvä, hyvä. No nyt on chatissa sun ääni kuulostaa vittu ihan 4-vuotiaalta. Niin kuulostaa sunki! Mitä vittu, tää on neekeri kuski? Varo! Siinä on neekeri! Hei, mulla on homing launcher! Joo, ei sitä. Tuu roket, niinku spammaa rokettaa, mut vähän niinku lujempaa, miten ne on normaalisti. Oh. Pureima. Ah. Homeless, just buy your house. Onks tossa jetti? Ei. Se on helikopteri. Ei vittu. Ei vittu. Mennä vähän etukenoon, Riku. Riku, nyt mennä vähän etukenoon. Ei perse, ei perse, ei perse. Oi, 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 moottori ottaa iso. Ootsä nähnyt sen videon, kun se moottori just antoi meille iso. Ootsä sen videon, kun se yks tyyppi vetää sille haulikolla siihen leukaa? Joo. Niin sit 200 pumpe Mongrel Classic. Nigga wanna steal my bike. Mä otan sut kyytiin. Sillä tiedätkö... Miten mä pystyn laittaa sen... Ota kiinni. Noni! Ota tiki. On kerran niin sitten. Oikein. No niin, mopo sä jäät nyt siihen. Ootsiko tuon babysitteri? Kato se. Sitten kohta niinku ottaa. Miten sä on 15 vuotta? No vittu, maksimissa. Pidetään, oi vittu, pidetään tää pieni miitti. Oi paska! Muni voi vittu. Mä en sentään kuollu! Swabble bubble, suittu. Ei helvetti, nyt se voi sitä hyvin! Minna! Hei hei Minna! Hei hei Minna, riisikebab, hei Minna! Hei Minna, riisikebab!